Hei, morjesta kaikille ja tervetuloa tänne Lauhanvuoren kansallispuistoon Etelä-Pohjanmaalle, jossa kuusitiaiset otti mut jo vastaan ja tuo taustallakin laulaa. Eli tää Lauhanvuorihan on Länsi-Suomen korkein vuori, joka on 231 metriä merenpinnan tasoa korkeammalla. Ja itse tää vuori tässä nyt, jossa mä olen tällä hetkellä, niin tääkin on noin 100 metriä ympäröivää Etelä-Pohjanmaan maastoa korkeammalla, ja se aiheuttaa tähän kaikenlaisia ilmastollisiakin asioita. Eli äsken kun tänne tulin, niin tuossa jo kaukaa näin, että tämän korkean vuoren ympärillä ja sen päällä oli sumu ja pilvet. Eli tällä vuoren alueella sataa tätä ympäröivää maastoa huomattavasti enemmän. Päivän reitistä sen verran, että tänään olisi tarkoitus lähteä kiertämään tämä 8,7 kilometriä pitkä terassikierros, eli lähdetään täältä Lauhanvuoren huipulta, näkötornilta, ja siitä sitten rantapolkua pitkin ensin alku, sen jälkeen sitten tuonne Kaivolammille, ja sitten sieltä tänne Spitaalijärven suuntaan, ja sitten ajattelin, että jos aikaa jää, niin lähdetään käymään tästä tuolla pienellä pistopolulla, joka vie tuonne Pirun kierrokselle, ja käydään myös katsomassa sitten se ja toi Kivijata. Sen jälkeen sitten palataan takaisin tänne Lauhanvuoren huipulle ja parkkialueelle. Ei mitään, tervetuloa kaikille mukaan. Jaha, sitä ainakin reisilihakset sitten heti ensimmäisenä koetuksella, josta tonne näkötorniin pääsee. Kyllä tässä tosiaan heti hyvä reisijumpan alkuun sai. Ja varsinkin kun raahasi tämän repun tänne torniin mukaan, minkä olisi tietysti voinut jättää tonne alaskin. Maisemat on kyllä tosi komeet, mutta sellainen ottaa heti silmään, että ajattelin, että kun ollaan Pohjanmaalla, niin täällä näkyisi noita peltoja, mutta joka suunnalla näkyy oleva metsää ja sitten näkyy noita tuulivoimaloita, joka kyllä mun mielestä ei sovi yhtään luontoon. Hyvällä säällähän täältä on mahdollisuus nähdä rannikolle ja jopa merelle asti. Mutta lähdetään katsomaan, että mitä toi varsinainen reitti meille tarjoaa. Sellainen jännä juttu vielä tästä itse Lauhanvuoresta, että aikanaanhan tässä on viljelty perunaa, koska se menestyi tässä hyvin. Ja käsittääkseni tässä vuorella on jotain muutakin viljelty johtuen ihan siitä, että tähän ei se halla päässyt. Ja tietysti sitten toi sää, mikä tässä oli, niin piti ne viljelykset sopiva kosteena. Puukiipien tuossa äsken pongasi. Sehän on myös jännä lintu siitä, että no ensinnäkin kun se menee spiraalimaisesti sitä puurunkoa ylöspäin ja toinen on sitten se, että miten sille tehdään se pönttö. Se onkin sitten ihan kokonaan toinen juttu.
Tää Lauhanvuoren lakihan on tätä ympäröivää aluetta paljon rehevämpää ja täällä myöskään ei ole kiviä niin paljon mitä tuolla rinteillä ja muualla. Johtuen ihan siitä, että silloin jääkauden aikana niin tää laki ei ollut missään vaiheessa veden vallassa, eli tätä ei ole niin sanotusti huuhdottu. Ja myös puusto on täällä laen päällä niin vähän erilaista ja itse asiassa näyttää tässä kun katselen niin hyvinkin monipuoliselta. Mitään ihan hirveän vanhaa puustoahan tässä ei näy ja käsittääkseni tämän Lauhanvuoren alueella niin hakkuita on tehty ainakin osittain niin jopa 70-luvulle saakka. Uusina pongattu talitiainen, sinitiainen, käpytikka ja taas meikäläisen suosikkilintujakin tuossa näyttää oleva. Itse asiassa pomppii suoraan tässä kuusessa, mikä on mun edessä, eli hippiäisiä. Olipa mukava nähdä tuossa peukaloisia. Toivottavasti näkyy myös kuvassa, vaikka toi laajakulma onkin. Toi on myös semmonen mielenkiintoinen lintu, että no nyt mä kuulin ton sen konekiväärin ampumisen ääni, joka tietysti senkin voi sekoittaa helposti vaikkapa tohon punarintaan, mutta toi on vähän erilainen. Ja sitten kun näki, että joku menee tuolla pusikossa, niin silloin oikeastaan heti tietää, että jaha, nyt on kyseessä peukaloinen ja peukaloinenhan se sitten olikin. Ihan kuin joku vanha ansakuoppa olisi tossa rinteessä. Muutenkin jännä, kun lasketaan tuolta laelta tänne alemmaksi nytte. Eli jossakin vaiheessahan tää on ollut vedenpeitossa tää alempi osuus, niin tää maasto muuttuu kyllä ihan täysin. Eli nyt sitten tultiinkin tämmöiselle mäntykankaalle. Nyt on kyllä sen näköinen lohkare, että ihan kun olisi jonkun muistokivi tai joku vastaava. Tuntuu vähän jopa heiluvaankin. Aika mielenkiintoinen. Tossa äsken töyhtötiainen luritteli taustalla ja jossakin tosi kaukana niin olin ihan kuin olisin lokinkin kuullut. Todennäköisesti kalalokki. Tämmönen mäntykangas on kyllä mun mielestä, jos mä oon joskus sanonut, että se suoluonto on niin kuin se ykkösjuttu tai yksi niistä ykkösjutuista, niin tää tulee kyllä sitten hyvin lähelle siitä. Eli nytkin kun on sopiva harvaa, niin näkyvyys on tosi pitkälle.
Lisäksi niin varmaan aika monelle meistä suomalaisista miehistä niin tämmönen mäntykangas tuo aina mieleen omat intti-ajat, eli silloinhan tämmöiseen maastoon jouduttiin niitä poteroita kaivamaan. Terassikierros jatkuu siis tonne suuntaan ja siellä on oikeastaan toi meidän seuraava targettikin, eli Spitaalijärvi, 3,6 kilometriä. Hauska nimi muuten, tää terassikierros tulee mieleen ihan jotkut toisenlaiset terassikierrokset kuin se, että ollaan täällä mettässä. No joo, Kaivolaamen tuulentekopaikalle 0,4 kilsaa tonne päin. Eiköhän käydä kattoo nyt kuitenkin, että minkälainen sekin paikka on. Jes, eli siinä oli tosiaan tulentekopaikka ja halkoliiteri ja ei mitään varsinaista laapukatosta. Varsin viehättävällä paikalla pienen metsälamman rannalla. Enempää ei siinä viittinyt kuvailla, kun siinä oli useampia ihmisiä juuri nuotiolla, niin annetaan ihmisille heidän yksityisyytensä. Meidän matka tästä nyt sitten jatkuu seuraavaksi kohti sitä Spitaalijärveä, eli katsotaan osuuko tuohon matkalle mitään mielenkiintoista, tai onhan tietysti koko ajan mielenkiintoista, mutta mitään sellaista, mitä en olisi vielä tänään kuvannut, ja sitten viimeistään siellä Spitaalijärvellä. Noin 3 kilometriä näyttäisi vielä olevan tonne Spitaalijärvelle. Se mitä nyt näistä poluista voidaan sanoa, niin helppokulkusta, jopa erittäin helppokulkusta on ollut toistaiseksi. Eli kun puhutaan tämmöisestä kangasmaastosta, niin tämähän on mukavaa kävellä. Lisäksi eipä täällä niin kuin mäkiä ole, kun ollaan Pohjanmaalla. Tietysti itse Lauhanvuori, mutta sekin lasku oli sitä niin loiva, että eipä sitä hirveästi edes huomannut. Katsotaan sitten minkälainen se nousu on. Muutenkin niin reitistä tuntuu olevan kyllä hyvin merkattu, eli nyt seuraan tommosia sinisiä tai oikeastaan violetteja merkkejä. Tosta puusta tulee ihan mieleen joku vanha elokuva, missä teiden varsilla niin ihmisiä roikkuu hiirtettyinä. En tiedä, onko täällä tapahtunut joskus vastaavaa, mutta semmoistahan se joskus on ollut, että sitten on laitettu sinne tien varteen merkiksi siitä, että älkää tehkö näin. Nämä Lauhanvuoren aaltomaiset pinnanmuodot on syntynyt viimeisen noin 10 500 vuoden kuluessa, eli käytännössä vesi on ne tehnyt. Eli muodostanut tommosia valleja, mitä täällä oikeastaan tämän koko Lauhanvuoren ympärillä toistaiseksi on ainakin näkynyt. Eli siis toisin sanoen, tuossa mun oikealla puolella, mitä mä äsken kuvasin, niin siinä on joskus ollut vesi.
Tai se vesi on ollut välillä eri korkeuksilla ja muovannut sitten tommosen aaltoileva rinteen. Aikanaanhan täältä olisi päässyt vettä pitkin vaikka suoraan Ruotsiin. Tämän puiston tunnuseläin on muuten kärppä, mutta vaikka silmäni koko ajan etsivät kaikenlaista liikettä, niin en ole ainakaan toistaiseksi vielä nähnyt. Nyt aletaan lähestyä tässä Spitalijärveen ja täällä järvellä on sillä lailla mielenkiintoinen historia, että aikaisemmin uskottiin, että tämä vesi parantaa. Eli tuo vesi on tosi tummaa ja hapanta ja väitettiin, että jopa joku spitaalinenkin olisi sitten tämän veden ansiosta parantunut. Ja tietysti se aiheutti myös sitä, että täällä kävi sitten väkeä hakemassa sitä parannusta vähän kauempaakin. Nyt on Spitalijärvellä käyty ja täytyy kyllä todeta, että monesti nämä tällaiset tulentekopaikat, mihinkä pääsee suoraan autolla, eli tossakin kun tuo parkkipaikka oli ihan vieressä, niin nämä ei ole ihan niin hienoja, mitä taas sitten ne, mihin ei pääse autolla. Eli mun mielestä se edellinen, missä käytiin, niin oli kyllä parempi. Mutta siis ihan kivahan tossakin olisi tietysti paistella makkaraa, jos siltä tuntuu. Mulla itsellä nyt ei mikään nälkä vielä tässä vaiheessa on, niin jatketaan tästä reittiä. Semmonen pieni aikatauluissue tässä nyt tietysti tuli, että tällä kertaa en etukäteen katsonut tätä reittiä, mutta kun vasta tällä paikan päällä, niin huomasin, että tästä on itse asiassa sinne Kivijatalle, mistä oli puhetta, niin 4,3 kilometriä. Eli tulee semmonen noin 8 kilometrin lenkki tähän vielä lisää ja nyt on tultu noin 9 kilometriä. Ei siinä sinänsä mitään, mutta päivä tietysti rupeaa lyhneen tähän aikaan loppukesästä, että täytyy varmaan pitää jonkinlaista munaravia jossain vaiheessa, että ehditään, mutta eiköhän me ehditä. Tietysti yksi vaihtoehtohan olisi ollut se, että tuosta olisi ollut äsken, jos olisi jatkanut sitä terassikierrosta, niin ollut 2,5 kilometriä sinne lähtöpisteeseen, jolloin se koko terassikierros olisi tullut suoritettua ja olisi ottanut siitä auton ja sillä sitten ajanut tuonne toiselle parkkipaikalle, mutta no tästä menee tämmönen yhdyspolku ja tää polku näytti kyllä kartassa hyvinkin mielenkiintoiselta, vähän tämmöiseltä niinku suoalueelta, niin varmaan ihan sinänsä mukava reitti tämäkin, niin mennään nyt kuitenkin patikalla ja jos näyttää siltä, että rupeaa päivä loppumaan, niin sit mä vaan kuvaan vähemmän ja lisään tahtia. Et kun kuvaa, niin kilometritahti on välillä tosi hidas, että saattaa olla joku 30 minuuttia kilometriin, kun niin paljon on ihmeteltävää ja takaisin kävelyä ja muuta, että taas sitten jos ei kuvaa, niin no pääsee siihen 10-12 minuuttia ilman mitään ongelmaa, eikä tarvitse edes juosta. Mutta jatkamme tästä näin kohti Kivijataa. No, kuinka pitkiä sitten on hyvät päiväretket, niin riippuu ihan täysin maastosta ja kohteesta. Eli nyt kun on helppokulkusta tasasta maastoa, niin kyllähän tässä menee, jos vaan valoa riittää, niin vaikka 30 kilometriä. Mutta sitten jos on vähän hankalampaa maastoa, niin
Mä sanoisin näin, että se 20 on aika maksimi. Koska sitten se menee taas siihen, että jos alkaa väsymään, niin ne viimeiset kilometrit rupeaa olemaan lähinnä sitä, että miettii koskaan perillä eikä enää nauti siitä luonnosta. Eli sen takia ei kuitenkaan liian pitkiä. Ja siis mulla itsellä on tapana, niin mä teen kohtuu pitkiä päiväretkiä toki mutta siis se, että pyrin ylläpitää talvikaudella myös kävelykuntoa, eli lenkkeilen kyllä melkein päivittäin. Ja sillä lailla tottunut sitten kävelee. Että mä oikeastaan edes monesti, jos nyt suoraan sanotaan, niin viittiin lähteä ajaa mitä 4 tuntia tai edes 2 tuntia suuntaansa, jos mulla on siellä ainoastaan se joku 5 kilometriä patikoitavaa. Et mieluummin aina joku vähän pidempi. Optimaalinen lenkki on varmaan maastosta riippumatta niin joku 12-15 kilometriä. Ja siis totta kai kun ikää tulee, että toi 50kin kohta lähestyy, niin eihän se nyt sillä lailla enää jaksa ja sitten huomaa, että palautuminen on paljon hitaampaa. Mutta sitten toisaalta niin kun on liikkunut koko elämänsä, niin on se semmonen tietty rytmi kuitenkin siinä. Ettei tunnu niin pahalta. Mutta tosiaan vaikuttaa niin monet tekijät kyllä noihin pituuksiin, että lämpötila on yksi myös, että jos on kova helle, niin kyllä silloin tuntuu jo se 10 ainakin jotenkin, että, tai joltain. Punarinta käy kuumana. Ilmeisesti minä olen liian lähellä. Tuossa oli ilmeisesti joku automaattinen vedenkorkeusasema. Eli lähettääkö sitten tietoa jonnekin veden korkeudesta ilmeisesti. Täytyy kyllä nyt todeta jo tässä vaiheessa, että tämä yhdyspolku ja tämä luonto, niin tämä on kyllä tosi hienoa. Eli ihan hyvä kun lähdin nyt sitten täälläkin päässä vielä käymään. Eli paljon noita puroja ja semmoista oikein rehevää välillä suoluontoa. Ihan oikein mä sitä karttaa näköjään tulkittiin. Ei siinä mitään. Nyt on taas maasto vaihtunut ja alkoi tämmönen mäntykangas. Eli samannäköistä mitä oli siellä Lauhavuoren alueella tai heti siinä vuoren rinteen ympärillä.
ilmeisesti aletaan kohta lähestyä Kivijataa ja polut ainakin on vähän muuttunut, eli tullut aika tämmöistä kivikkoista. Silti siis edelleen ihan helposti kuljettavaa, mutta pientä kiveä täynnä ja täällähän pitäisi olla sitä tai niitä pirunpeltoja ja vanhoja rantavalleja, kivikkoisia sellaisia, eli katsotaan. Ihan mielenkiinnolla odotan, että miltä se oikein näyttää. No joo, on kyllä vaikuttavan näköinen pirunpelto. Voin kyllä hyvin ymmärtää, että minkä takia entisaikojen ihmiset on pitänyt sitten näitäkin pirujen tai muiden tämmöisten olentojen tekosina. Tuossa itse asiassa kyltissä on kyllä hyvin selvitetty, että miten noi on syntynyt. Eli jääkaudella ne on tuohon kulkeutunut ja maa kohonnut ja myöhemmin taas sitten niin vedet huuhtanut sen hienomman materiaalin siitä pois. Tietysti aika jännää, että ne on jäänyt juurikin tuohon muodostelmaan. Mä muistin, että tässä olisi ollut toi nuotiopaikka lähellä, mutta näin ei nyt sitten ilmeisesti olekaan, koska viitassa lukee, että Leikisten kangas, tulentekopaikka 3,2 kilometriä ja se on nyt kyllä vähän eri paikassa, mihinkä mä oon menossa, kun auto on tosiaan siellä Lauhanvuoren lailla. Eli jotta tää päivä nyt ei lopu kesken ja jotta ei tarvitse lähteä pimeässä patikoimaan, niin otetaan suunnaksi takaisin Spitaalijärvi, tulentekopaikka, ja sinne on matkaa tuommoinen 4,7 kilometriä. Nälkä mulla ei vielä tässä ole, että vein tuossa aamulla niin tuhdin aamupalan kebappiannos. Oikein urheilijaravintoa taas jälleen kerran. Mutta lähdetään nyt takaisin kohti Spitaalijärveä ja siellä sitten varmaan jotain pientä murkinaa. Joo, nyt ehkä hiffasin, miksi nuo juurikin tuossa, eli todennäköisesti siksi, koska tuossahan oli aika selvä semmonen uoma. Eli siitähän se vesi on silloin sitten virrannut jossain vaiheessa vähän haipakampaakin. Mutta ilman muuta, jos et ole käynyt täällä, niin suosittelen kyllä käymään, että hieno paikka ja tää yhdyspolku varsinkin, niin mun mielestä hieno. Sen verran on jano jo, että taidetaan pitää se meidän pieni reikki tässä, koska mehän ollaan varsinaisesti käyty jo siellä Spitaalijärven tulentekopaikalla. Enkä mä mitään tulia tänään muutenkaan ajatellut pitäväni. Eli tänään me syödään hedelmäsmoothie, kismetti ja juodaan pullo kivennäisvettä. Eiköhän näillä se ole loppumatkamme. Mä käyn sitten syömässä tuossa aikomatkalla Tampereelle niin jossain. Tää on itse asiassa sama paikka, missä se punarinta varoitteli, kun tultiin. Mä nautin nyt eväät tässä ja sitten sen jälkeen jatketaan matkaa. Kippis ja kulaus.
Ja joo, täytyy myöntää, että ei tos nyt ihan kaikki eväät ollut mitä mä söin. Tuossa samalla kun mä kävelin tuolta Kivijatalta, no joo, sama se sieltä takaisin, niin tuohon penkille, niin mä vedin siinä matkalla kyllä niin yhden kerrosvoileivä samalla kävellessä. Eli semmonen kunnon makkaravoileipä meni. Myönnettäkö, oli siinä vähän salaattia. Pidetään pieni breikki vielä tässä Spitalijärvellä. Tästä on vielä semmonen noin 2,5 kilometriä ton Lauhanvuorelle. Nyt on muutama minuutti tuossa istuttu ja vähän leputettu jalkoja ja juotu pikkasen vettä lisää. Tuossa huomasin, että nämä mun Merrellin polkujuoksukengät, mitä tykkään käyttää, niin on vähän toi pohja niin kuin ruvennut irtoamaan. Eipä nääkään nyt sitten ilmeisen pitkäikäisiä ole, koska nämä on viime kesänä ostettu. Tokihan niillä käyttöä on, niin kuin kengillä kuuluu olla käyttöä, mutta harmillista, koska olen pitänyt näitä tosi hyvinä metsäkenkinä. Nämä on kevyet ja näistä poistuu vesi mukavasti, jos vähän kastuu. Ja lesti on sopivan leveä tämmöiselle lättäjalalle. Mutta täytyy katsoa, että ostanko samanlaiset vai jotain muuta merkkiä. Tietysti kyllähän kengän nyt pitäisi kestää enemmän kuin pari vuotta. Tai no jaa. Kai siinäkin joku kilometriraja tietysti tulee sitten vastaan. Mutta tosiaan meidän matka jatkuu nyt sitten tästä Spitalijärven rantaa niin kohti Lauhanvuorta. Tässä on nyt sitten ilmeisesti se Spitalijärven telttailualue, eli tuonne toiselle puolellehan ei sitä telttaa saa laittaa pystyyn. Jaha, nyt aletaan taas tulee parkkipaikalle ja alkaa tää reissu tuleen päätökseen. Käveltyä tuli tänään yhteensä kuvauksineen niin aika lailla tasan 21 kilometriä, eli 20 kilometriä 990 metriä ja aikaa kului tasan 7 tuntia. No, mitä lenkistä sitten jäi niin sanotusti muistiin? Mielenkiintoinen reitti. Tuo terassikierros itsessään, niin okei, siinä on aika paljon sitä määntymetsää pelkästään, mutta suosittelen ihan ehdottomasti tekemään sen pistolenkin sinne Pirun pellolle ja takaisin, että vaikka siitä se 10 kilometriä tulee ylimääräistä, niin se on kyllä ihan ehdottomasti sen arvoinen. Itse se reitti ja sitten se Pirun pelto. Tuo näkötorni oli myös aika hieno, mikä tuossa vieressä nyt sitten on. Tästä nyt sitten kohti Tamperetta ja vaikka vielä Porealtaa siihen vähäksi aikaa. Ai niin, mun piti käydä vielä siellä kaupassakin. Mitäs se kello on? No joo, se on niin paljon, että taitaa mennä sitten huomiseksi kyllä se kaupassa käynti. Mutta tää oli tosiaan tällä kertaa tällainen reissu ja mä kiitän oikein paljon kaikkia videon katsojia. Ja tää oli siis Sampan matkassa tää kanava ja pistä kanavatilauksia, jos et ole sitä vielä tehnyt.
Jatkossakin tehdään kaikenlaista luontoaiheista sisältöä. Ei muuta kuin seuraavaan videoon. So moi moi!